kauppakassi video. Nopea, tämmönen aika nopea kassi. Ei ole nyt hirveästi tavaraa, mutta rahaa meni silti paljon. Vähän tavaraa, paljon rahaa. Joo. Hiuksetkin lähti. Tässähän meni, tippuu hiukset päästä, kun miettii noita raha-asioita liikaa. Joo, otetaan sitten terveystuotteita. Aloitetaan terveysosiolla. Siinä on terveys. Nää on, jos pastillit on hyviä, niin on nämäkin hyviä kyllä. Miten se laitetaan sinne taakse tämmönen diu-diu terveystuotteella jatkuu. Nyt on aika... Ei kun ei me hetkinen... Mites toi nyt... Mites me nyt laitettais... Pitäis joku tylsä tuote olla, mikä laitetaan tonne... Vaikeeta. Sitten jatketaan terveysosiolla, terveystuotteilla. Nyt on terveellinen kassi. Ai, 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 ai. Oho, marssi oli mennyt. Mars! Patukka meni väärinpäin. Snickers ja Twitchin meni suostu yhteistyöhön, mutta Mars pisti hanttiin. Tästä on historiassakin on opittu. Historiasta tunnetaan, että Mars-patukka voi vähän pistää vastapalloa. Mutta nyt ei oo... Nyt on suklaapatukoita. Mulla oli tossa yhdessä vaiheessa, mä ostin pelkästään Twix. Tai sitten Snick. Mulla oli yhdessä vaiheessa Mars-tauko. Ei tehnyt mieli Marsia. Marsia kauppaan hakemaan Marsia. Mut nyt on taas... Nyt tulee, on tullut syötyä muutenkin suklaata joka päivä aika paljon. No ei se, ei kai se, ei siihen kuole. Kolesteroli on vähän koholla. No on täällä jotain, on täällä rehujakin vähän sentään. Tämmösiä, ei tän enempää, mutta nää on hyviä. Siinä ne rehut sitten olikin. Pistetään. Tää on epäterveellinen kassi. Laitetaan kaikki mättösetit tohon. Et sit, jos rehuja on, niin sit ne laitetaan taakse. Sitten. Italian pataa. Tää ei petä ikinä. Tää on parempaa, tää Blåband. Se jalostajan, kyllä sitäkin syö, mutta se ei ole niin hyvää. Tää on parempaa. Sitten lisää. Diu-di-di-diu, Tex-Mex. En tiedä, tätä en ole maistanut, mutta nää on yllättävän... Hyviä. Kun miettii, että valmis pussi, silti ihan tosi hyvää. Tai siis mä laitan kananjauhelihaa sinne sekaan pitää. Mutta helppo. Helppo. Nää pysyy... Tossa oli nyt kaksi, sitten on vielä yksi. Se on oikein kunnon. Niinku, diu-di-di-diu, tämmönen, siis huhhuh. Mä oon yhden vasta ostanut, mä en tajunnutkaan. Tää on ihan, siis tää on 6/5. Ihan törkeä. Tässä on karria aika paljon, niinku se kurry. Se tekee tästä ihan älyttömän hyvää. Laitetaanko se kunnia paikalle? Joo.
Se laitetaan kunniapaino. Nää pysyy. Äskö se pysyy? Noi pysyy itsestään paikallaan. Jahas, aurinko yrittää pilata valaistusta. Sitten terveysosio jatkuu. Niin, tää on S-markettikassi. Tunnistaako sen tuotteen? Voiko sen päätellä? Ei voi. Tai jostain tuotteesta voi päätellä. Mutta... Elikkä S-stä näitä ostetaan. Näitä ei osteta K-kaupasta. No. Semmosia... Joku ero niissä on. Sitten. Nyt on tota vähän semmonen, tää on vähän semmonen ei niin hyvä tuo, keskinkertainen. Indididiu. Luomu. Oon mä kattonutkaan, tää on. Nää on varmaan kalli. En mä huomannutkaan, tää on. Mä en löydä mistään nyt sinuhe sämpylöitä. Mä oisin halunnut maailman parhaita sämpylöitä, mutta ei oo missään. Piti ottaa sitten jotain sämpylöitä halusin, niin piti sitten ottaa tällaisia. Laitetaan se häpeämään tonne taakse. Sitten on enää yksi tuote. Tää oli aika nopeasti. Rahaa meni vaikka kuin paljon. Näin vähän. Tortilla päivä. Pitkästä aikaa tortilla. Tää on muuttunut tää. Nää on ihan hieno tää. Väriä. Muuttunut toi layout. Tai toi, mikä toi on? Pakkaus on muuttunut. Joo, se oli nopea kassi nyt tällä kertaa. Ei tässä jaksa jaaritella. Aika tosi vähän on tullut nyt puhuttu. Niin kuin video, lyhyitä klippejä vaan tulee. Eikä puhuta paljon mitään. Sekin moi. Ei niissä paljon puhuta. Sitten 19 sekunnin video. No, se on tämmöistä, se on. Kaikkea ei saa yhdellä, niinku... Niin joo, mä luin uutisotsikoita. Jouko Kärkkäinen on vähän 42 päivää ryypännyt. Etusivu uutinen.